Tervetuloa takaisin Marsanan podcastiin. Minä olen Saara Luova ja tänään meillä on ilo saada vieraaksi pitkän linjan vaikuttajamarkkinoinnin ammattilainen Sara Vanninen. Sara tuli tutuksi jo 10 vuotta sitten Tickle Your Fancy-blogistaan ja on yksi Suomen vaikuttajamarkkinoinnin pioneereista. Tänään puhumme siitä, miten vaikuttajamarkkinointi on muuttunut ajan saatossa, missä mennään nyt ja miltä tulevaisuus näyttää. Ihanaa, että pääsit mukaan, Sara. No hei, kiitos kutsusta. Voidaan heti aloittaa, että miten vaikuttajamarkkinointi alkoi Suomessa ja miltä tekeminen näytti sisällöntuottajan näkökulmasta? Joo, siis mä korjaan sen verran, että siis mähän on perustanut mun blogi jo 16 vuotta sitten. Okei. Eli sit on niinku todella kauan aikaa. Mä tiedän, milloin on alettu puhumaan siis vaikuttajista ylipäätään terminä, mutta silloin kun mä oon aloittanut ihan alussa, niin oli blokkaajat ja he olivat käytännössä nämä vaikuttajat. Se oli vähän niin, että jos sun blogi oli jonkun niin naisten lehden alla silloin, niin silloin se oli ikään kuin menestynyt, että se haluttiin nostaa sinne. Ja että silloin oli vielä niin kuin, lehdet oli tosi kova juttu ja näin, ja jos sä sinne pääsit, niin sitten oli hyvä. Ja sitten mä tosiaan tein lehden alla töitä, ja silloin alkoi tulla niitä ihan ensimmäisiä niin mainosyhteistöitä. Ja hyvänen aika, se on ollut hyvin erilaista. Kyllä. Mä just mietin tuossa, että silloin kun oikeasti ekoja on tehty, niin niitä ei esimerkiksi ikinä tarkastettu millään tavalla. Sulle lähdettiin tuotteet ja sit sä teit sen sisällön ja julkaisit sen ja sit se asiakas varmaan katsoi itse sit jostain tietokoneelta, että no tolta se näytti. Se oli hirveästi, se oli se kokeilun halu sille yrityksille tämä vaikuttajamarkkinointi, mutta blogit oli sitä aikaa silloin siellä tapahtui niin kuin kaikki. Että sitten sen jälkeen on tullut Instagramit ja YouTubet ja toki niin kuin moni asia on muuttunut sen jälkeen. Mutta mä muistan, että se oli semmoista, hirveästi ihailtiin ruotsalaisia ja mitä he tekee, niin me tehtiin aina perässä. Nykyään on vielä vähän sama. Jep, joo. Ja sitten ehkä niin kuin yksi semmoinen, jos mietitään niin kuin rahavirtoja, että mistä tuli niin kuin tuloja, niin sitten oli nämä niin kuin ad-linkit ja tämmöiset kollaasit, mitä tehtiin. Ja, et ihan oikeasti, että jos miettii, niin kuin, että jos mä oon aloittanut 2009 mun blogin, niin silloin ei verkkokauppoja ollut samalla tavalla niin kuin olemassa. Niin. Et silloin meillä oli niin kuin nelly.com ja käytännössä se olikin niin kuin sellainen suurin tekijä alalla, että sitä kautta pystyt ostamaan vaatteita ja muuten sitten jostain kaupoista. Että kaikki tämä on niin kuin vaikuttanut ihan valtavasti siihen, että niin kuin teknologian kehitys on ollut niin kuin iso sen jälkeen. Kyllä. Hei, millaisia haasteita vaikuttaa markkinoinnissa oli sitten tuolloin verrattuna nykyhetkeen? Varmaan just toi mitä sanoin, että mitään yhteistöitä ei oikein niin kuin hirveästi, niistä ei tehty minkälaisia raportointeja, niitä ei tarkisteltu, ei myöskään briefattu hirveän selkeästi. Et mä muistan, että mä tein joskus jotain ihan ensimmäisiä yhteistöitä, niin mä jotenkin niin kuin siinä mainoksessa ikään kuin vähän niin kuin haukuin sen tuotteen, koska mun käsityksen mukaan niin mä olin nähnyt just tuossa naisten lehdistä sellaista sisältöä, missä arvostellaan jotain tiedätkö, tuotteita, että se oli jotain kasvorasva. Ja mä todella niin kuin mietin tänä päivänä, että olisi voinut olla se mun uran niin kuin loppu, mutta onneksi ei ollut. Ei ihan niin kuin ymmärretty vielä ehkä, mitä tämä niin kuin todellisuudessa on. Ja, se oli vähän semmoista niin kuin sinne tänne heittelyä. Mutta sitten on ollut myös tosi ihania juttuja, mä muistan ihan ekoja juttuja semmosia. Me tehtiin semmoinen muotikiertue mun kollegani, ystäväni Jannin kanssa. Ja me kierrättiin Suomen eri niin kuin veromuodossa ja Oulunen myymälöissä ja niin kuin stylattiin meidän seuraajia. Okay. Et se on ollut ihan jopa tämmöinen, niin kuin, että voisin kuvitella, että se tapahtuisi vaikka tänä päivänä. Kyllä. Niin silloin 15 vuotta sitten tämmöinen juttu on ollut niin kuin ainakin semmoinen mieleenpainuva. Onko sulla joku hauska muisto tai konkreettinen kampanja, joka kuvaa noita alkuaikoja hyvin? No mulla tulee mieleen yksi, ehkä just tähän, mitä me ollaan puhuttu tässä briefaamisesta ja muusta, mikä tänä päivänä on niin kuin aivan eri tasolla. Niin oli semmoinen niin kuin sähköhammasharja-mainos, minkä mä tein. Mä en oikein niin kuin ollut käyttänyt ikinä sähköhammasharjasta ennen kunnolla. Että mä en niin kuin oikein tiennyt, miten sitä edes käytetään. Ja muistan, että meillä tuli joku jamppa tuli meille kuvaamaan sitä. Ja mun pieneen yksiöön ja sitten mä en oikein tuntenut häntäkään ja hän vaan ilmestyi sinne. Ja sitten kuvattiin se mainos. Ja mä jotenkin mä harjasin sillä vähän tiedätkö, manuaalisella hammasharjalla sillä ihan täysin vaan tälleen näin. Ja sitten tehtiin joku mainosvideo. Mä uskon, että sitä ei ole ikin käytetty mihinkään, mutta mä sain siitä rahat ja kaikki. Että se tuntuu niin oudolta, että miten silloin ei ole ajateltu tämmöisiä asioita, kuin että sulle selkeästi tiedät, mitä tehdään ja kaikki olisi niin perehdytetty asiaan. Mutta se on ollut vähän erityyppistä. Kyllä. Mutta myös muistan siis sellaista, se on ollut semmoista aikaa, kun mainosalalla oli
tosi isoja budjetteja myös. Että on niin kuin, tiedätkö, lennätetty jollain lentokoneella, johon on tehty Nelly.comin painatukset johonkin Ibizalle ja kaikkea. Että se on ollut sellaista crazy aikaa, että on ollut hienoa, että on tavallaan saanut elää tommosenkin vaiheen. Että nyt kun miettii, että kaikesta vähän kiristetään ja mietitään tarkkaan, että mihin sit rahoja käytetään, niin silloin on vähän heitelty joka suuntaan. Että ota säkin nyt toi hammasharjan mainos tosta, no ihan sama mitä sä sillä teet. Että se on ollut tosi erilaista. Tosi erilaista, joo. Missä vaiheessa sitten nähtiin sun mielestä selvä murros vaikuttajamarkkinoinnissa ja mikä oli se käännekohta? Toi on tosi vaikea kysymys. Siinä on varmaan moniakin käännekohtia. Mä itse olen tehnyt mun lopputyön niin kuin korkeakoulussa Snapchatin mahdollisuuksista, nimenomaan niin kuin brändimarkkinoinnissa ja brändikuvan luomisessa. Ja musta tuntuu, että vaikkakin Snapchat ehkä ei ole mikään tämän hetken suurista kanavista, niin se on kuitenkin, sillä on ollut iso vaikutus siihen, että mihin kaikki on lähtenyt menemään. Sen kautta on kuitenkin tullut sitten Instagramin kaikki tarinaosiot ja videot ja nimenomaan tuonne lyhyt video ja itsensä kuvaaminen myös sillään nimenomaan somekanaviin. Se on ollut semmoinen, mä ajattelen, että se on ollut semmoinen, mikä on tuonut sen nopea tempoisen videon sisällön meille. Ja että se on ollut ihan ehdottomasti varmaan yksi semmoinen. Mutta ehkä myös semmoinen, että nimenomaan kun puhuttiin tuossa, että niitä mainosrahoja on alettu käyttää järkevämmin, niin on haluttu alkaa käyttää niinku personoidusti siihen, löytää just ne oikeat yleisöt ja ne kohdeyleisöt, joille markkinoidaan. Se on ollut siinä niinku, about 5 vuotta sitten, mä muistan istuneeni pöydässä yhden mediatoimiston kanssa ja he sanoivat, että nyt on niinku selkeä sen muutos tapahtunut, että vaikuttajamarkkinoinnin budjetti on vakiintanut paikkansa siis niinku markkinointistrategiassa ja markkinointibudjeteissa, että se on vakio käytännössä lähes niinku kaikessa. Että siitä aika nopeasti eteenpäin niin me perustettiinkin meidän oma vaikuttajamarkkinointitoimisto Content Corner se on ollut semmoinen, että siitä on lähtenyt tosi nopeasti kasvamaan vielä tämä ala entisestään. Ja ehkä semmoinen uskottavuus ja nimenomaan se, että analysoidaan niitä tuloksia ja raportoidaan selkeästi ja etsitään just nimenomaan niitä oikeita tekijöitä oikeille niin kuin brändeille, että se kaikki on kehittynyt tosi paljon. Kyllä. Miten vaikuttajamarkkinoinnin rooli brändien markkinoinnissa on muuttunut näiden vuosien aikana? No kaikesta on tullut oikeastaan aika pitkäkestoisempaa ja nimenomaan se, että sitoudutaan vahvemmin tiettyihin brändeihin. Se on ollut pitkään semmoinen trendi, mikä on ollut pysyvä. Et nimenomaan, että sä oot uskottava henkilö edustamaan tätä brändiä ja sä niin kuin aidosti haluat tehdä niitä sisältöjä just sille brändille. Että se on ollut semmoinen ainakin vahva, mutta myös ehkä semmoinen, että pelkän somesisällön lisäksi on alkanut tulla tosi paljon tapahtumia, varsinkin ehkä seuraajatapahtumia, ne on ollut myös tällä hetkellä semmoinen. Ja muutenkin sisältö ehkä semmoista monikanavaisempaa ja mitä mä huomaan, mitä mä enenevissä määrin teen, niin mä teen myös, kun mä teen sisältöjä ja teen yhteistyötä eri yritysten kanssa, niin sit he ostaa multa niitä sisältöjä tosi moneen muuhun kanavaan käyttöön, eli periaatteessa siinä saadaan niin kuin aika kustannustehokkaasti hyödynnettyä sit se sisältö, koska se on laadukasta, niin se voidaan käyttää niin kuin nettisivuilla, se voi käyttää uutiskirjeissä ja eri muissakin somekanavilla ja näin. Miltä vaikuttajamarkkinointi näyttää vuonna 2025 ja mitkä on nykyiset trendit alalla vaikuttajan näkökulmasta? Se on hyvä kysymys sekin. Kyllä mä näen, että jatkuvasti enemmän ja enemmän, musta tuntuu, että meillä on tosi paljon tekijöitä tällä hetkellä. Alalla on paljon tekijöitä ja kilpailu on kovaa. Ja myös se, että sä erotut sillä sisällöllä, niin siellä pitää nähdä koko ajan enemmän ja enemmän vaivaa. Eli tällä hetkellä vahvasti trendaa tosi henkilökohtainen sisältö, hyvin niin kuin tunteisiin vetoava, semmoinen, minkä äärelle sä oikeasti pysähdyt ja että sä saat siitä jotain niin kuin irti itsellesi. Sitten hirveän paljon tulee erilaisia trendejä, joita toteutetaan myös sit niinku ehkä vaikuttajamarkkinoinnissa niin, että kun mainos toteutetaankin jonkun TikTok-trendin mukaan, että siellä voi olla jotain, vaikka rich in life jo jotain. Että se ikään kuin häivytetään se silleen, että se toki merkitään mainokseksi, mutta että se ei näytä itsessään niin mainokselta. Niin tämä on ainakin semmoinen, mikä on myös ehkä rantautunut. Pyritään tekemään semmoista sisältöä, joka näyttää tosi autenttiselta ja siltä, mitä sä myös itsekin sit toteutat. Ja sitten ehkä algoritmi on muuttunut sen verran ihan tosi lyhyessä ajassakin, että huomaa
miten yritykset myös ostaa mainosoikeudet käytännössä kaikkeen sisältöön, mikä tehdään, koska se, että sä teet niinku hyvän sisällön, hyvän videon tai kuvan, niin sitten että se saadaan oikeasti niinku näkyville. Ja se nykyään melkein niinku vaatii sen, ellei ole sit jotain tosi päräyttävää siellä valmiiksi. Mutta ehkä toi mainosoikeudet siinä budjetissa, niin se on aika tosi vakio nykyään. Kyllä. Mikä rooli sisältömuodoilla on nyt, esimerkiksi video, live, reels ja podcast? Musta tuntuu, että ne vaihtelee niinku jatkuvasti, nyt musta tuntuu, että on alkanut taas ehkä enemmän trendaamaan reelsit, kun jossain kohtaa se oli ehdottomasti karusellit. Ja tällä hetkellä multa ostetaan tosi paljon enemmän taas reelsejä. Se on tavallaan helppo tapa saada se kaikki informaatio siihen videoon, koska sä pystyt hyödyntämään voiceoverina sit kaikki se, mitä se brändi haluaa siihen omaan mainokseensa. Mutta kyllä se video on tullut tosi kovaa sieltä. Et jos miettii, että ei jossain kohtaahan niitä ei tehty oikeastaan ollenkaan. Reelsitkin on niinku verrattain aika niinku tuore juttu kuitenkin. Että se on tullut sieltä niinku TikTokin puolelta sitten Instagramiin. Ja sitten musta tuntuu, että se tämän päivän niinku somemarkkina on hyvin niinku ristiriitainen. Että samaan aikaan trendaa nopeat videot nopeilla leikkauksilla, niinku sellainen tämän tyyppinen, ja sitten samaan aikaan semmoinen hyvin slow content, missä että luodaan girl dinnereitä tai tehdään jotain ihan muuta, joka kestääkin vaikka 2 minuuttia tai 3 minuuttia. Niin se on ehkä niinku osoitus siitä, että pitää vähän kuunnella myös itseään, että mikä susta tuntuu itsestäsi hyvältä ja mikä on just se sulle luontevin tapa toteuttaa niitä sisältöjä. Että kaikkiin trendeihin ei välttämättä aina kannata lähteä vaan suinpäin, että nyt sen pitää olla tätä, vaan että jotenkin uskoo siihen ja myös miettiä, että mitä sä itse haluat mitä sä haluaisit sun somelta ja mitä sisältöjä sä haluaisit itse katsoa. Että eri profiileilla toimii tosi erityyppiset jutut. Ja sitäkin on lupa vaihtaa, että se ei ole mikään, että nyt sä oot tehnyt näitä, niin nyt sun pitää aina tehdä näitä, vaan että jotenkin osaisi kuunnella sitä itseään ja miettiä, että oikeasti, että mä haluan tehdä tätä, koska siitä on kaikessa kyse siitä, että sä haluat jakaa sun yleisölle. Ja on aika tärkeää, että se on sit sun näköistä sisältöä. Mutta hyvin erilaisia, riippuu tosi paljon yhteistyöstä ja että mikä toimii. Kyllä. Mä tykkään kyllä tehdä ihan kaikkia. Miten sitten näkisitte, että vaikuttajan tai sisällöntuottajan työ eroaa Suomessa vs. ulkomailla, vai eroaako mitenkään? Ja onko suomalainen yleisö vaativampaa kuin ulkomaalainen? Suomalainen yleisö on aika vaativaa ja musta tuntuu, että meillä arvostetaan hirveästi semmoista aitoa ja rehellistä, jotenkin semmoista jalat maassa tekemistä. Ja just se tunteisiin vetoava semmoinen, sellaisia, mitä me suomalaiset ollaan, niin se mainontakin on aika samantyyppistä. Ja sit mä koen, että me ollaan niinku pienempi maa kuin moni muu, mutta meillä on kuitenkin budjetit aika hyviä ja sitten se nimenomaan se suomalainen yleisö kiinnostaa asiakkaita. Että sulla on se oma maalainen yleisö siellä seuraamassa niitä sun juttuja, niin se on kyllä ollut semmoinen vahva etu tosi usein. Tietysti eri maissa ne toimii hyvin eri tavoin, mutta ainakin Suomessa toimii niin tämmöinen sisältö. Kyllä. Sulla on tosi hyvä track record pitkäaikaisten kumppanuuksien ylläpitäjänä. Osaatko sanoa, mikä on ollut oma menestysreseptisi kestävien yhteistyöiden puukkaamiseksi? Niin, totta. Joo, siis ihan sairaan onnekas olen, että on saanut tehdä pitkäaikaisesti tosi monien yritysten kanssa ja se on aivan ihanaa. Mä mietin, että varmaan sellainen niinku turvallinen fiilis tehdä munkaan, varsinkin kun on niinku ollut pitkään alalla ja tietää, miten hommat toimii. Ja tosi monesti yritykset sanoo sit, että ne pystyy niinku luottaa siihen, että mä palautan asiat oikeaan aikaan ja että se sisältö on briefi on ymmärretty ja se sisältö on, niinku, se harvoin tarvii mitään sen kummempaa viilaamista. Niin se myös niinku nopeuttaa tosi paljon sit niinku ihan jokaisen työaikaa ja et niinku saadaan niinku mutkattomasti asiat etenemään. Ja sitten ehkä mun vahvuus on semmoinen sisällöllisesti, mä tykkään tosi paljon tehdä semmoista visuaalista sisältöä, visuaalista tarinankerrontaa ja sellainen jotenkin, ehkä just tommonen jalat maassa tyyppinen, että mä oon semmoinen seikkailijaluonne, mutta sitten asioita tehdään usein vähän silleen, just olen jalat maassa ja sellaisia arjen pieniä iloja nostetaan esiin ja et siihen on ehkä helppo silleen samastua ja jotenkin se tuntuu semmoiselta niinku
jotenkin turvalliselta. Ja sitten mä mietin myös sitä, että sit on tosi paljon sellaista porukkaa, joka on ollut pitkään mun yleisössä. Ja jos mäkin mietin tyyppejä, joita mä oon seurannut ihan niin nuoruudesta asti, josta on parikymppisestä, niin kyllä mä niin haluan pysyäkin vielä siinä matkassa ja mä haluan tietää, mitä niille kuuluu ja mitä ne puuhailee ja näin. Et siellä on paljon myös semmoisia tyyppejä, että elämäntilanteet muuttuu samaan aikaan, että sielläkin tulee lapsia ja perheitä ja uudet haasteet ja uudet ilot. Ja että semmoinen, että kyllä tuo historia vaikuttaa niin kuin myös tosi paljon muhun. Ehdottomasti. Millaisia yleisiä haasteita vaikuttajat kohtaa tällä hetkellä? No kyllä mä sanoisin, että toi algoritmi on semmoinen pirulainen tänä päivänä. Ja se on niinku harmillista, että sit, kun on jutellut kollegoidenkin kanssa, että sit semmoinen, niinku, että jos sä itse omasta mielestäsi teet jonkun tosi kivan julkaisun, ja sit se ei menestykään, niin sit sä ajattelet, että vitsi, tää oli huono. Koska se ei voi niinku mennä niin, että ne tykkäykset ja jaot ja kommentit määrittää sua niin paljon, että siihen pitää vaan luottaa siihen omaan juttuun. Ja sit musta tuntuu, että mulkin tuli jossain kohtaa semmoinen, että mitä mä enää pystyn niinku julkaisemaan, että kauheasti vaaditaan semmoiselta ihan peruspostaukseltakin, että sen pitäisi olla just tätä kaikkea, mitä me ollaan aikaisemmin puhuttu, että tunteisiin vetoavaa ja jotenkin tosi yhteiskunnallinen ja herättelevää ja muuta, vaan että sit mä yritän silleen ravistella, että ei, että sulla voi olla myös niinku ihan vaan perusjuttuja siellä ja sit voi olla että sun ei tarvitse ahtaa itseäsi mihinkään semmoiseen yhteen laatikkoon, että nyt tätä sulta odotetaan ja tätä sun pitää koko aika tehdä, vaan että se voi olla tosi mitä vaan. Ja sitten ehkä itsekin, kun mä oon tehnyt lifestyle-sisältöjä somessa, niin aina siihen kuuluu niin hirveästi erilaisia juttuja, että siellä voi olla joku reseptijuttu, mikä ei välttämättä menesty niin hyvin, mutta koska mä tykkään tehdä niitä, niin mä voin tehdä sen. Ja kaikkia niin kuin pukeutumista ja perheasioita ja matkustusta ja kaikkea, että ne vähän toimii eri tavalla siellä yleisössä kuitenkin. Kyllä. Lopuksi vielä, niin mitä vinkkejä antaisit vaikuttajille tai kaupallisiksi vaikuttajiksi haluaville, jotka haluaa kasvattaa sitoutunutta yleisöään ja olla kiinnostavia yhteiskumppaneita brändeille? No kyllä mä ehkä haluaisin sanoa sen, että minkä kanssa monet kipuilee myös itsekin, että se julkaistu sisältö on paras sisältö, eikä se, mitä tiedätkö, hiotaan siellä niin kuin viimeiseen asti ja mitä ei ikinä pistetä sit mihinkään tulille. Että liian perfektionisti ei kannata olla. Että jotenkin luottaa siihen, että mitä vaan haluaa tehdä, miettii sitä. Ja mä kävin eilen lounaalla mun yhden ystävän kanssa ja hänellä oli tällainen niin vaikea elämäntilanne ja semmoinen vähän yllättävästi sai huonoja uutisia. Niin sitten hän alkoikin tekemään videoita niistä, että hän ei ollut aikaisemmin siis millään tavalla tehnyt oikein niin samalla tavalla somea. Mutta hän alkoi tekemään niistä videoita ja sieltä löytyikin yleisö, jotka ihan koki niitä samoja juttuja, oli ollut niiden samojen asioiden äärellä. Ja tavallaan, että sit kuinka paljon se antaa niin kuin sekä sille tekijälle että sit sille yleisölle, että se voi löytyä tosi yllättävästäkin paikasta. Ja sitten oikeasti semmoinen oma aktiivisuus, että toteuta ja tee ja tutustu ihmisiin ja oikeasti avaa niin kuin suu tilanteissa, missä ajattelee, että vitsi, että kehtaanko mä sanoa tätä tai kehtaanko mä ehdottaa tätä. Et mun tuntuu, että niin kuin itselläänkin on semmoisia ovia auennut, kun on ollut jossain aivan niin kuin oudossa paikassa, mutta sitten on tullut mieleen vaan, että hei, no mäpä kysyn ihan huvikseen. Ja sitten onkin johtanut taas jonkin eteen. Että taas semmoisia niin kuin tilaisuuksia tarttuminen, niin sitä kyllä niin kuin suosittelen lämpimästi. Ja sitten oikeasti niin kuin käy tapahtumissa ja tutustuu just uusiin tyyppeihin, niin verkostoituu tuolla alalla. Nyt se on se tärkeää. Kyllä. Kiitos paljon Sara, että olit meillä vieraana. Kiitos kutsusta. Kiitos ja kiitos paljon myös kuuntelijoille.